ihan sikana. Tärkeintä on aina päästä maalin ekana. Ja se ei oo yhtään mitään, joka tulee vikana. Kun me kaikki ollaan kuitenkin ihan samanlaisia ihmisiä, tyttöjä, poikia, miehiä ja naisia. Jotkut väriltään on vähän erilaisia, mutta ajatukset samankaltaisia. Ja jos on joku, joka jotain saa, sun täytyy aina saada parempaa. Tuntuu, ettei enää mikään riitä. Tuntuu, ettei enää kukaan kiitä. Eikö rakkautta enää tätä löydykään? Vai sotaratu sortoa ja nälänhätä? Voi olla väritään keltainen tai punainen tai musta. Voi silti sanoa, mä tykkään susta. Äiti, äiti, kerro mulle, mikä tärkeintä on sulle. Kysyy pieni sydäntä, minne rakkaus jää. Isä, isä, etkö kuule? Älä kiireitäs luule, et on kiva yksinään. Minne rakkaus jää? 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 Onko tässä maailmassa enää mitään taitaa? Ne tarjoaa sulle vain laatuaikaa. Ja jos kysyt, että mikä miltä kaivaa, ne sanoo turha sun on sillä päätäs vaivaa. Huolia on paljon ja rahaa liian vähän, mut mulle riittäis kun jää tähän. Istuttais alas ja kuunneltais vaan, kun maapallo pyörii radallaan. Sinä ja minä kahdestaan, mitään muuta ei tarvistaan. Äiti, äiti, kerro mulle, mikä tärkeintä on sulle. Kysyy pieni sydäntä, minne